Hitsauksen aloituksessa liipaisimen painalluksella syntyy alkupössähdys suojakaasussa. Ja sen virtaus on moninkertainen säädettyyn virtaukseen verrattuna ja se on suuri kaasusyöppö. Mutta tämä pössähdys voidaan välttää käyttämällä Optimator kaksoiskalvomittaria. Tähän suojakaasupulloon on kytketty kellomittari ja Optimator-mittari. Molemmista tulee virtaus pistooliin ja tämä vastaa Micmac tai TIG-hitsauspistoolin liipaisimen painallusta. Tähän pistooliin tulee virtaus Optimatorista, perusvirtaustaso on 15 litraa minuutissa. Alkupössähdystä demonstroidaan nyt kahvikupilla. Tähän pistooliin tulee virtaus kellomittarista, perusvirtaustaso 15 litraa minuutissa. Sama rotametrillä mitattuna. Edelleen 15 litraa perusvirtaustaso. Optimator, kellomittari. Optimator-mittaria käyttämällä kaasukustannuksia säästää 20–40% ja mitä enemmän on lyhyitä hitsejä, heftauksia, katkohitsejä, säästö on suurempi.